ilmoitetun työn etujen ymmärtäminen. Kun aloitat työn kausityön tekijänä, on tärkeää allekirjoittaa työsopimus, jossa osoitetaan työsuhteen ehdot tai saada kirjalliset työsuhteen ehdot suoraan työnantajalta. Työlaillisena työntekijänä antaa myös kausityöntekijälle oikeuden eläkkeeseen, sosiaalivakuutukseen ja terveydenhuoltoon työskentelymaan lainsäädännön mukaan. Noudattamalla työlain säädäntöä työnantajat voivat lisätä luottamusta, suojata mainettaan ja poistaa pimeästi tehtävään työhön liittyviä riskejä. Jos sinä kausityöntekijänä huomaat, ettei työsi ole lainmukaista, voivat työsuojelutarkastajat tai ammattiliitto auttaa sinua ymmärtämään, kuinka raportoida pimeä työ sekä suojata oikeutesi ja etusi. Lue lisää työnantajasi velvollisuuksista ja siirtymisestä ilmoitettuun työhön. Lisätietoa saa käymällä ELA-sivustolla.